Body Fitness yli 163 senttimetriä. Tervetuloa lavalle. Katja! Hyvä Minna! Katja! Joo, älkää mikä pitemmälle 14 siihen rastin kohdalle, suuri 14. Äpä pysy siellä kaikki. Täältä katsoin vasempaan, että 14 jää siihen rastin kohdalle, noin. Ja muut seuraa ja tasoittaa välit. Ihan rohkeasti vaan. Rohkeasti 16, 16. Vasemmalle päin, tonne päin. Dyp, dyp. Ja vielä sieltä tulee. Näin. Hyvä Katja! No niin. Tässä on 11 kilpailijaa tässä sarjassa. Ja he ovat kilpailija, siis numerolla 9 kilpailija Jesmiina Loikkanen, Team SDM ry Kuopio. Numero 10 Jonna Vuori, Hardcore Team Helsinki. Numero 11 Heli Alkvist, Team Body Kotka. Numero 12 Heidi Edelman, Team Palokan kuntokeskus Palokka. Numero 13 Eija Siltala, Team Finbody Turku. Numero 14 Pia Rapo, Team SDM ry Kuopio. Kilpailija numero 15 Minna Aamonsaari, BG Team Jyväskylä. Numero 16 Katja Johansson, Team Velmax Piikkiö. Hyvä Katja! Numerolla 17 Kristiina Muilu, Team Body Vantaa. Kilpailu numero 18 Larissa Van Emden, Team Power Club Lahti. Ja kilpailija numero 19 Mari Salminen, Team Classic Gym Tampere. Aloitamme ryhmävertailla niin, että kilpailijat 9, 10, 11, 12, 13 ja 14 vertailualueelle niin, että 11 ja 12 välin jää tuo rasti. Numerojärjestys 13, seuraa. Täältä näkee hyvin, onko matematiikka hallussa. Noin. Perusasento edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Hyvä Heidi. Käännös oikeaan. Ja käännös oikeaan. Kiitos, voitte palata paikoillenne. Ja kilpailijat 15, 19, sama juttu, niin että 17 jää rastin kohdalle. Olkaa hyvä. 17, tule vaan siihen rastin kohdalle. Rasti on se just siinä. Hyvä Katja! Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja käännös oikein. Kiitos, voitte palata paikoillenne. Hyvä Katja!